2.49 jäljellä. Ja KV rakentaa seuraavaa tilannetta. On se. Onhan se, kyllä täytyy sanoa, minkälainen ohjuri tuohon Ahon yritykseen tulee siitä maalin edestä. Salmela taitaa olla se, kuka siinä viimeisenä laittaa mailaa väliin. Ja iskee tämän pelin ensimmäisen osumansa. Ja se oli kyllä tälle pelille se lopullinen ratkaisu. Toista paremmalla peli päällä tai olisi pystynyt noita tilanteita tuonne erävinkkien päätyy hirveästi saamaan. Ei ole jo löytynyt vielä KV semmoista selkeää johtajakenttöä tänään, että aika tasasta pelaamista ollut. Siinä samassa kun käydään läpi tuota, mutta sieltä Senni Hietasen loistavien harautusten jälkeen laukaus löytää tiensä tuonne Julia Katajan selän, maalin selän taakse. Senni Hietanen hieman varkain syntyy tuo tilanne. Senni Hietanen ampuu siitä varsin ovelasti pallon maaliin. Tilanteet todella paljon, koska jonkun sen pikkuhiljaa kuitenkin täytyy tehdä. Jälleen Mittentakille aukeaa tilaa, siinä on kuitenkin siinä on Westerlund pallossa, ei saa laukausta. Westerlund aika kova kamppailu, Mittentak katkoo puolittain, siitä pääsee KV tulemaan. Lahti pelaa loistavasti takaisin. Loistavasti pelaa Lahti takaisin pallon Milla Vähälälle, joka laittaa lukemat 4-1. Erinomaisesti Aino Lahti hyödyntää tuon vastahyökkäyksen siinä palloon. Pallo oli hieman pomppimassa ja siellä joukkueet sitä taistelivat ja loppujen lopuksi aika...